perjantaipäivää. Otetaan tota, kuitenkin näitä joutenpäiväisiä leikkuutestiä, että otetaan suurin näistä Kiinan romusta, mikä nyt on, ja katsotaan mitä se sanoo, että tollanen tulikka pitäisi kaksi laippaa, niin siitä saadaan johkuu rapiaa 10 sekuntia, kun se on parikymmentä senttiä. Mitä ne nyt sitten onkaan? No, 21 senttiä. Katsotaan, mihin pystyy. Saattoi, niin oli kone liian laihalla, silloin se ei jaksa vetää, kun ei yhtään tollanen paska, kun vähän rikkaammalle, niin silloin meni jotenkin, mutta katsotaan nyt, se pitäisi johkuu rapiaa 10 sekuntia tosissaan toi mennä, tai vaikka nää on ihan joutenpäiväisiä paskoita lähdet touhut. Mutta katsotaan nyt kuitenkin. Eroja pitää kuitenkin löytyä, ja niitä eroja pitäisi löytyä enemmän kuin ihan muutamia sekuntia, että niistä olisi jotain niin sanottua hyötyä kellekään. Vaikka siinäkin on 58-kuutioinen kinuski, mutta en tiedä. En tiedä. Mutta katsotaan, mitä tää näyttää noita aikoja ensin. Tuliko siitä yhtään mitään verrattuna muihin?